2 metriin kyllä. Joo. Paitsi että mä ajan sen vaikka 2,5 metriin, niin ihmiset on niin tyytyväisiä, että ne soittaa päällikölle, että no nyt on oikein tie aje. Joo. Nyt ei tuu traktoriin päin mitään roitteita, ei ainakaan toistaiseksi on 300 kilometriä tullut kun ne menee sitten tonne poispäin. Joo. Eikä niskat väsy työssä? Ei, tässä saa kuule istua ihan noin leppeästi. Ei oo se 16 tuntia enää este. Ja koneessa on 1490 kierrosta. Joo. Ja vaikka tulee lepikkoakin, niin ei niitä tarvitse. Kun toi pyörii nyt 540. Sitten näin, katos. Nyt kävi huonosti tuo melkein. Kun noin sen saa onneksi nopeasti tos. Ja noin se tulee se laukasija takaisin. Tää on vähän tällaista, kun rupee katos esittelee, niin äkkiä käy jotain. Otetaan uudesti voimanotto päälle ja jatketaan. Katos, enhän nyt meidän sitten, kun ei ole vähän aikaa on joku. Se on ihan tukos toi ojan tällä kohdalla. Juu, eihän se pidä, laskee. Mut kato, se oikaisee sen. Niin, no tämähän on, kun mä nyt seurata työtäni, kun mä puhun näköjään. Ja tosta potikasta nyt lasketaan alas, niin että rullauttaa tohon tien reunaan ja tässä on oja tukossa, niin se ajetaan nyt sitten näin päältä. Ja vauhtia meidän voisi olla hurmykke lisää, mutta sun on ikävä istua siitä, kun mä rupeen seurata, kun mä rupeen poukimaan, niin mennään nyt ihan vaan tämmöstä vauhtia. Kivi. Joo, se on. Tässä on sitten nopea. Jos on kivi, niin nostaa noin ja taas laskee alas. Ja kamera on varmasti hyvin sun näkökentässä. se on aika hyvin, että